minute, 2 seconds. And with a technical knockout. Pidetään niinku etäällä ja sit oikealla isketään. Se meni kyllä toisinpäin. Meni, ei tartunut oikeet ollenkaan. Ape, nyt kun ottelu on takana, kuinka rankkaa on ollut henkisesti olla sivussa 2 vuotta? No itse asiassa mä oon saanut tutustua lapsiin, mä oon henkisesti kasvanut, fyysisesti kasvanut, joten ihan plussaa vaan. Miten sä oot muuttunut ihmisenä? Mitä sä oot muuttanut kaikkea tässä 2 vuoden aikana? Sulla on tullut uusia ihmisiä sun elämään, sun taustajoukkoihin. Semmosia ihmisiä kuin Johan Lindström, Seppo Finnillä, kehen mä luotan 100-prosenttisesti, että vie mun ura eteenpäin. Sellaisia ihmisiä mä haluan enemmän mun ympärillä. Kaikki kusettajat ja persoonallisuudet pitää saada jättää pois. Kiitos Robe. Me toivotaan, että me nähdään sut mahdollisimman nopeasti kehässä uudestaan. Ja matka kohti terävintä huippua on alkanut taas. Kiitos, mä toivon kans. Kiitos kaikille faneille. Sori, etten pystyy 3 erää pidättelemään. Mä olin noin 2 vuotta on mennyt, niin mun oli pakko saada täräyttää kunnolla. Sori. Me suodaan tää sulle, Robert. Kiitos oikein paljon. Kiitos.